Jee, Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä ja niin kuin edelliselläkin videolla, niin oletettavasti niin edelleen Norjassa. Niin Tromssaahan tämä taitaa olla, eli on tässä näin niinku naapurisaarella kylläkin. Onko tää Kaldøy tai jotakin semmoista. Eilen oli semmonen olo huonosti nukutun telttayön jälkeen, että ei oikein polkeminen kulje ja oli kovin niinku uupunut ja kaikkea. Ja silloin niinku pähkäsin, että josko sitä lähtisi jo kotia päinkin. Mutta nyt mä kuitenkin päätin, että jatkan tonne Sommarhöjeniin. Koskaan en ole käynyt, mutta on silti ollut hyvin kauan semmonen fiilis, että haluais siellä käydä. Mä en ole vielä tuolta varannut majoitusta, että mä katson nyt sitten, että mikä on fiilis siinä vaiheessa, kun sinne pääsee. Jos on semmonen fiilis, että jaksaa vielä polkea, niin sit mä käyn vain siellä ja kuvaan maisemia ja jatkan matkaa ja seuraavaan paikkaan sitten, mistä löytyy majoitusta. Siinä nyt oli ainakin vielä äsken niin jokunen vapaana siitä eteenpäin, että katsoo sitten, että miltä näyttää. Siellä kuulemma on sitten se Sommarhöjenistä eteenpäin oleva tie, niin kuulemma tietyöt siellä. Mutta katsotaan, haittaako se pyöräilyä millään tapaa. Että eihän se, jos ei se ole pehmeitä soraa, niin kyllähän tällä soralla ajaa niin kuin mieluummin kuin asfaltilla. Ja kuten näkyy, niin täällä on aika kuuma. Tälle retkipyöräilyn kannalta niin tää Norja on siitä kiva, että täällä on maisemia aika paljon näin niin kuin tasamaahan tottuneelle, mutta vastaavasti mäkiä on myöskin aika paljon tasamaahan tottuneelle. Että kyllä mä eilen kattelin, kun noita sähköpyöräilijöitä suhahteli ohi, että olisi siinä ollut tietysti puolensa lähteä sähköpyörällä, mutta no, nyt ollaan tällä ja ihan mukavahan se on niin kuin sille menee sit vaan vielä vähän rauhallisempaan tahtiin ja ei tarvitse nyt niin pohtia sitä, että riittääkö sähkö. Tosin en mä kyllä tällä aja kyllä yhtään pidempiä matkoja kuin mitä mä olisin siellä sähköllä päivässä ajanut, että ei näillä mäillä ja näillä lämmöillä niin kunto riitä. Juoksu tuntuu olevan täällä yleinen harrastus. Tosi paljon tulee lenkkeleitä kumpaankin suuntaan ja toi juoksee aika kovaa. Saa pyörällä kiinni sitä, ainakaan ylämäessä. Katsotaan miten käy alamäessä. Ehkä saan, ehkä en. Mutta mä saan alamäessä. Juoksee mun ohi sitten tuolla ylämäessä. Aamulla kun venyttelin, niin joku kun olisi katsonut vierestä, niin ei se olisi varmaan venyttelyltä näyttänyt. Mutta sen verran kankea on. Lihakset aivan juntturassa edelleen. Toivottavasti nyt tuossa vähän vertyy. Hyvin nukuttu yö, mutta ei se nyt vielä ihan täys palautuminen. On tää erilaista kuin sähköpyöräily. Siinä saa niinku piettyä koko ajan semmosen tasaisen rasituksen. Tässä tää niinku vaihtelee niinku paljon enemmän, että vaikka toki kun mä vaihdan vaihteita, niin sitten, mutta sitten kun tulee riittävän jyrkkä ylämäki, niin ei ole enää vaihteita mitä vaihtaa ja
vaikka olisi kauhean paljon enemmän, niin sitten alkaisi olla ongelmia pysyä pystyssä. Vauhti olisi jo niin hidas. Pitäisi olla enempi jerkkua reisissä. Mutta ei se auta, kun pyöräillä enemmän, niin sit sitä tulee. Mutta ensi kerralla otan kyllä selvästi vähempi kampetta mukaan. Paljon vähemmällä pärjäis. Nyt mä olen varautunut kaiken maailman sääoloihin ja siihen, että kuva on kauheasti. Ja Ois voinut olla vähemmän. Olen mä tätä tripodia muutaman kerran käyttänyt, mutta aika vähän. Tossa on muuten hyvä kauppa toi Eidehandel. Ainakin periaatteessa se on hyvä. Oli ainakin joskus 5 vuotta sitten. Mutta siellä on hyvä kalatiski. Mutta nyt ei oikein ole semmonen, että vois käydä ottaa mukaan ja alkaa kuskata. No niin, nyt tullaan Kaldfjordiin. Nimensä mukaisesti vuono on kylmä. Ja tosissaan tähän kylään, niin tähän pääsee tuuli aika eri lailla kuin moneen muuhun. Kyllä tää nyt on, kun ottaa koville jo nää ihan pikkumäet tässä. Sekin voisi olla ihan kova semmonen ihan lepopäivä, mutta nyt kun mä menen tuolta kautta, niin ei oikein on niinku aikaa sellaiseen. Tuolla on nyt sitten tämän reissun korkein nousu on sitten tuolla oottamassa. Mä oon siellä käynyt autolla. Hienot maisemat tosi. Mä olen käynyt siellä yöllä, mutta siltikin tuli semmonen fiilis, että hienot maisemat. Kun käytiin vähän niinku revon tulisia kuvailemassa. Oho, tuollahan on melkoinen pilvi tuolla edessä. Täytyypä katsoa, että joutuuko tuolla lykkäämään jopa vaatetta niskaa. Saattaa tulla ensimmäisen kerran kylmä tällä reissulla. Ne meni kova. Tommoseen ylämäkeen niin aika haipakkat. Ei se ihme, ettei ne mene pyörätiellä. Täällä Norjassa vaan on mahdollista olla hienolla paikalla taloja. Ihan eri lailla kuin Suomessa. Menee aina vähän ylemmäs kuin naapuri, niin heti on taas näkymää. No niin, nyt ei tuule, niin nyt on taas lämmin. Kyllä se vain vaihtelee. Nyt on jännä keli. Tulee välillä tämmönen tosi kylmä tuuli ja sitten kun ei tuule, niin sitten on ihan tolkuttoman kuuma. Ei oikein. On silleen, että laittaisiko takin päälle vai ei. Jos laittaa, niin tulee ihan hirveä hiki ja hiki tulee nytkin. Mut kun ei oo, niin paikoin tuntuu aika kylmältä. On ollut tällä vuonolla, niin mikä on tossa tää Kaldfjord, niin katsomassa noita valaita. Talvella siihen on tullut ryhävalaita ja sitten noita, mitä ne on, killer whales. Se miekkavalaita suomeksi vai mitä ne on, orkla. No niin, anyway. Niitä kuitenkin, niitä pandavalaita. Tuossa vuokrattiin vene ja mentiin tohon pällistelemään tohon Lahdelle ja siellähän sai katsella kyllä valaita läheltä. Mutta joka vuosi ne ei ole siihen noussut, että se on vähän semmonen, sen takia tää ei ehkä ole semmonen varsinainen valastuturistipaikka, että se on sitten vähän tuurista kiinni. Kun niitä voi nähdä tässä sitten ihan niinku toi niin pieni tai kapea vuono, että niitä voi nähdä sitten ihan rannaltakin. Mutta tähän aikaan vuodesta ne ei tohon kyllä tuu, että se on sitten marras-joulukuuta kun tulee ja silloin on vähän lyhkäisemmät noi päivät kanssa, että ei ehdi kovin pitkän aikaa nähdä niitä, että muut menee pimeäksi. Mutta sitten ei kun jatketaan kohti tonne pilviä, että mitä sieltä löytyy. Täällä on mukavan tiuhaa, muistutetaan, että autot niin sais antaa fillareille tilaa.
Toki tämähän on siis tämmönen pyöräilyreitiksi merkattu tie, että tässä niinku ihan merkittävä määrä kansainvälistä pyöräilyturismia menee. Kohta tuolta tulee kilometrin päästä sitten käännytään pois tältä vuonolta ja sitten alkaako se jo heti silloin alkaa. Sitten alkaa kova nousu. Nousee tonne yli 150 metrin. Tietysti näähän tuntuu ihan naurettavan korkuisilta, kun vertaa siihen, mitä noustiin siellä Japanissa, mutta meillä oli siellä sähköpyörät ja se oli kyllä, täytyy sanoa, että oli se eri juttu. Oli se eri juttu ja sähköpyörällä noita mäkiä, että se parisataa wattia ylimääräistä tuossa reisien apuna, niin se oli kyllä aika kova. Todennäköisesti mulla on nyt luvassa ihan tommonen jonkunlainen tuommoinen työntöhomma. Sais nähdä näkyykö tuolla yhtään mitään tuolla. Ei, kun se kääntyy jo tästä aikaisemmin. Jes, hyvä. Mä pelkäsin, että meillä on tonne, missä on noin pilvejen välissä vuorten välissä toi usva, niin sinne kun olisi joutunut, niin siellä olisi ollut kylmä, mutta tämähän kääntyy jo aikaisemmin tästä. Hyvä. No niin, hyvä homma, parempi mieli. Noin. No niin, siitä se mäki lähtee ja mennään hetken matkaa polkien ja katsotaan sitten, jos joutuu työntöhommiin. Joutuu ihan varmasti. En mä saa yrittää tätä polkien. Kävellen vain. Siinä mitä. Tossa näkyy toivottavasti vähän käppyrää. Ei tämä montaa kilometriä tää nousu ole, mutta aika jyrkkä. Sen jälkeen onkin sitten aika paljon helpompia loput. Tää on just tätä. Tähän ei nyt sitten osu yhtään toi tuuli. Onneksi en mennyt vaihtamaan sitä takkia päälle. Olisiko nyt taas ottaa pois. On sitä vähän noussut tuolta merenrannasta jo 55 metriä. Hoi, 3 kertaa vielä tämä, 2 kertaa vielä tämä, mikä on noussut, niin jäljellä. No ei tää paha. Ei tää kauhean paha. Jos se olisi vaan vähän loivempaa kuin mitä se oli tossa. No nyt se loivenee. Eiköhän tää tästä lähde. Ja eikä tää nyt mitään ole, kun vertaa siihen ensimmäisen päivän mäkeen. Se oli aika paljon enempi. Mutta nyt jo jotenkin asennoitunut siihen, että olisi vaan kiva silleen kevyesti polkea. Silloin oli vielä energiat tallessa. Nyt ei samalla tavalla ole. Eikä tässä alkaa palautumaan jossakin välissä. Niin se on aina käynyt, kun on pidempiä lenkkiä ajanut. Se on se niin kuin 3. tai 4. päivä, niin ne on sitten niitä raskaimpia. Ja sitten se lähtee menee. Niin mä toivon nytkin. Paljon on näitä asuntoautoja. Ja tuntuu, että niistä aika moni niin on vuokrapeleillä, kun ne menee aivan keskellä tietä. Täällä toi korkeuden vaikutus on jotenkin valtavan paljon nopeampaa kuin tuolla esimerkiksi vaikka meillä päin. Alkaa tää
Tuolla rannassa on aivan vehreää tai semmoista niinku kasvaa ihan sellaisiakin puita, mitä ei välttämättä kasva jossain Äkäslompolon korkeudella, että on niinku lämpimämpää. Ja sitten taas kun noustaan tää 90 metriä ylöspäin, niin on jo ihan pelkkää tunturikoivikkoa. Aika jännä. Vähän niinku loivenis tää mäki. Täpä kokeilla. Oho. Lippa, joka kerää hikeä, alkaa vuotaa. Ei kylmä silti. Kyllähän tätä polkee, mutta vähän on kevyempi kävellä. Niin kävellä. Hyttysiä ei ole, mutta paarmoja on. Tunti tultu. 9 kilometriä. Ei ole ollut kova vauhti. Vähän hiljennyt tässä lopussa. On sitä jo vähän tulta noustu. Se on varmaan näiden laukkujen kanssa, kun tää tuntuu niin paljon raskaammalta nämä nousut. Kun matalampihan tää on kuin Tunturintien nousu. Mutta silti tää tuntuu kovemmalta. Nyt näyttäisi niinku mutkan takaa tulisi takaisin tasasta, mutta ei se kovin pitkää ole, kun korkeuskäyrä ainakin näyttää vielä, että olisi matkaa sinne päälle. Hui, kuinka tulee hikeä. Aivan norona tippuu tuosta lippalakista. Vähän kumartuu. Ja aivan märkä paita ja kaikki. Mitenkään luulen, että pystyy juomaan tuommoista määrää. Paarmoja ihan tolkuttomasti. Ja sitten tämmöisiä pikkusia. Mitä liian pistokärpäsiä. Ui. Siellä on vielä. Onkohan toi nyt se viimeinen? Se on varmaan se viimeinen nousu toi. Huhhuh. Toi vielä kävellä ylös ja sitten. Itse minä olen pyöräillytkin ihan pidemmän aikaa. Mutta kohta se varmaan taas loppuu, kun taas jyrkkenee toi. Yllätin itseni ja piti laittaa ihan isompia vaihteita tuossa mäessä, että meni ihan hyvin. Mut nyt kyllä taitaa hyytyy taas 138 metriä korkeutta. Ai. Hui. Miten kuuma. Nyt pientä tämmöstä tuulenvirettä tulee, mutta on kuuma. Ai. Kuuma ja kärpäsiä. Hiki vai virtaa. Sen takia sitä vetää aina sitten niin kuin loppupäivästä vähän väsyneeksi, kun ei saa juotua tota määrää, mikä tässä lämmössä katoaa. Sieltä kohta joku pyöräilee mun ohitte. Joku parempi kuntoinen. All good. Just too much gear. Okay. Siinä näitä pyöräilijät on mukavia. Nyt ei enää näy vuonoa. Näkyy vain ne pilvet, mitkä tuli siihen vuonolle. Ne on tuolla alhaalla nyt. Joo, kyllä täällä kannattaa Norjassa enää valita näitä ylämäkiteitä, kun sit saa vähän nähdä erinäköistä maisemaa. Ei ole aina pelkkää vuonoa ja vuorta. On vaihteeksi pelkkää vuorta. Tuolla on joku tommonen laaksonen. Sen hämärästi muistan joskus, kun täällä on käynyt Kuutamon ja revontulten valossa kattelemassa. Mutta ensimmäistä kertaa fillarilla on ihan
hienon näköinen. Katsotaan, nyt löytyisi joku semmonen paikka, mihinkä mä voisin pysähtyä hetkeksi evästauolle. Täytyy muuten sanoa, että satula on merkittävästi mukavampi tänään kuin eilen. Kyllä se vaan vaikuttaa, kun ei ole semmosella kuopalla se. Niin saa istua kimmoisella pinnalla eikä vai jalat koko aika. Ei kun jalat kun pylly osuu noihin koviin reunoihin. Noin. Tullaan katsoa tänne. No campfires on the parking lot. Joo. Tuossa ollaan ja siitä sitten jatketaan tätä parkkipaikkojen ketjua tonne eteenpäin ja most likely alaspäin. On kyllä maisemia yhdenlaisia. En tiedä, onko tämä tämmöistä mitä tässä valossa mitään valokuvauksellisia, mutta kyllä tää on niinku aina semmoinen, kun asuu niin, että on kovasti isoja tai puita, niin sit kun ei niitä paljon ole, niin tää on aina jotenkin hienoa, vaikka meiltäkin näkyy tuntureita, joilla ei ole. Mutta kun Espoosta kotoisin, niin tää on jotenkin aina niin eksoottista. No niin, nyt tässä on tämmöistä pientä ylös-alas kiikuskelua. Tuossa ilmeisesti pitäisi kuitenkin olla vielä tää jossakin välissä kavuta vielä ihan pikkasen korkeammalle tai ainakin silleen, että ei nyt ihan vielä huipulla olla, mutta voihan toi olla, että toi näyttää taas väärin toi mun opastin. Tiedä häntä. Mutta joka tapauksessa suurin koettelemus on ehdottomasti takana ja nyt tää on enempi tämmöstä nautintoa. On vain maisemaa tämäkin. Eikä olla kauhean kaukana kotoa. Ja toi on jännä ne, jotka asuu tossa Vuono rannassa, kun niillä on ihan siis semmoiset niinku, sanotaan, että voisiko sanoa, että keskisuomalainen niinku kasvusto siinä. Tosin niillä on sitten vuoret näkyy ja noin, ja Vuono, mutta anyway, se näyttää semmoista vehreältä. Ja siitä 10 kilsaa tänne, niin sitten ollaankin näin niinku aika karussa ympäristössä, että se on niinku hurja. Ja tämähän siis tää tie on semmonen, että tää on aina välillä kiinni, että tästä ei niinku aina pysty ajamaan talvella, kun tulee lunta, niin se saattaa tulla 2 metriä kerralla ja sitten pistetään tie kiinni, kunnes se on sitten aurattu auki. Nyt tuntuu tässä mukavan viileältä tämä ajaminen, ilmavirta ja kaikki. Ai että. Nyt miettii tätä sähköpyöräilyä ja tämmöisen pyöräilyn merkittävintä eroa, niin sähköpyöräilyssä ei tule samalla tavalla hiki. Eli kun noihan noin ylämäät on se, missä se hiki tulee. Ei suinkaan alamäessä ja tasaisella. Siinä taisi olla se korkein mökkylä tälle päivää. Ja nyt sitten rullaillaan alas. Tuolla on joku pikkunen mäentönppyrä. Mut sitten tässä on aika hyvin alamäkeä. Jaha, se olikin harhaa tää pikkuinen mäentöppyrä. Nousi ihan yhtä korkealle kuin edellinen mäentöppyrä. Hello. How long trip you have? Where you come from? Trondheim. Yes. Okay. You? From Kilpisjärvi, from Finland. Oh. Okay. Yeah, but have a nice journey. Enjoy. Bye bye. Että oli ensin kävellyt ja sitten ostanut fillarin, kun sä ottanut jalkansa. Kaikki on se. Toi kuulosti ikävältä, että you are almost at the top. Mä ajattelin, että mä olen jo huipulla, mutta se on, mä luulen, että
Joo, no niin, no mä olin jo yhdellä huipulla. Siellä on toinen samanlainen. Se tulee hänellekin vielä yllätykseksi, kun hän ajattelee, että hän on jo huipulla. Mutta eipä ole. Joo, mä luulen, että noille, jotka tulee tuolta tänne päin, niin niille ei niin näitä vastaantulijoita ole yhtä paljon kuin mulla. Että tosin mä olen vasta kuin tän ja sitten niitä yksi espanjalaisten kanssa jutellut, mutta eilen espanjalaisten kanssa, mutta muuten on aika lailla sille, että en ole nähnyt samaan suuntaan ajavia muuta kuin noita tommosia spandex-pyöräilijöitä. Mutta tietysti voi olla, että jos on sitä vauhtia niin kuin suurin piirtein samanlaista, niin eihän sitä nyt ihan herkästi kyllä saavutakaan kumpikaan. Että siinä pitäisi olla niin valtava nopeusero, että osuisi samalle kohdalle. Siellä sitä vain on. Suht autiota maisemaa. Ei näy kulkijoitakaan. Suomen puolella vähän se, kun pääsee tämmöiseen maisemaan, niin tälleen kesällä niin siellä on aika paljon muitakin. Se on tuollakin nyt parkissa joku menossa ilmeisesti uimaan. Joo, niin ne on menossa. No niin, nyt ei ole enää ylämäkeä hetkeen. Ainakaan kunnollista. Kohta hurluutellaan aika vauhdilla. Ja varotaan hirviä. Mitäs meillä on matkaa? 31 kilometriä jäljellä Sommaröihin. 15,4 tultu. No niin. Nyt lähtee. Kyllä lähtee. Tälleen alamäki on kiva, kun tietää, että on tehnyt ensin sen työn ja sitten alkaa alamäki, eikä niin, että siellä on heti luvassa uusi ylämäki. Tämähän on mukava rollytella alaspäin, rullata tätä tämmöstä. Hoi, no niin. Joo. On. Aika komeata laaksoa, etten sanois. Tähän aikaan vuodesta tuonne paistaa aurinkokin. Se ei tarvitse olla kovin paljon syksymällä, kun on varmaan toi laakso aika lailla aikas lailla pimeä, kun aurinko ei osu. Aha, 40. Oho. Tää vähän jarrutellaan kuitenkin, että siellä oli pyykit kuivamassa. Varmasti muuten tällä tuulella kuivaa. Ja sitten tää tuuli tuntuu sen takia, että mä tässä ajan. Mutta kyllä täällä muutenkin taisi tuulahtaa. Kyllä se ainakin tuntuu. Kyllä täällä tuulee heiluu. Siellä on vielä paikoin lunta. Siihen ei mennä kovin tiuhaan tohon mäkeen, niin aurinko paista on sen verran jyrkkä ja katse kohti pohjoista. Mulla on sormet aivan turvoksissa. Viime yönä mä olin ottanut muistan silleen, kun pakottaa sormea, otin sormuksen pois ja ajattelin, että laitanpa sen sitten kohta takaisin. Ja aamulla kun heräsin, ei ollut sormusta missään, mutta se sieltä sängystä lopulta löytyi. Eihän sitten pitkälle voi yön aikana kadota. En tiedä, liittyykö nyt tähän pyöräilyyn vai onko se toi helle, mikä on tää turvotuksen tekijä tässä näin. Että se voi olla kumpi vain. Mukavan pitkä mäki.
Mutta riittää kyllä kulkijaa. Toi on yllättävää, että miten paljon sakkia täällä on. No niin, nyt aletaan tulla jonkun veden rantaan. Se taitaa olla jotakin vuononpäätä jo olla. Vai onko tuo joku järvi? En tiedä. Ei mahdu nyt karttaa, kyllä se varmaan on vuono. Sen rantaa nyt sitten lähdetään. Sen rantaa aletaan sitten ajelemaan. Aika hyvä mäki on kyllä. Eikö se ihme, että se tuntui vähän isolta toiseen suuntaan? Rapiata 50 meni äsken, tossa piti vähän jarrutella, kun ei nähnyt, onko tuolla kuoppia. Tällä massalla, mitä nyt on itse ja sitten nämä kaikki kamppeet, niin ei oikein viittis täällä kauimmaisessa kolkassa retkeä niin ajella mihinkään kuoppaa. Stranden Sommaröj on sinne vasemmalle sieltä. Kapea kohta tässä tiessä. Siellä pidin noin vähän yli 10 paikkeilla ruokatauon ja sen jälkeen tultu aika nopsasti. Nyt 19,7 kilometriä. 10 kilsaa meni kun huilahti vain. Ehti tullakin vähän viileä, mutta tässä on nyt sitten taas jo alkaa lämpenee. Se on taas tauon paikka. 22 kilometriä ajettu, niin pakko pieni tankkaus ja syöntitauko. Muuten sitten loppuu veto tuolla. Ei kannata turhaa rehkiä. Mä oon sitten taas näitä eilen tarjouksissa olleita Jumbo Cornsnackeja, että jos nää ois... Näissä on suolaa. Sitä tarvitaan. Tauko on ohi ja sit vaan lähdetään jatkamaan matkaa. Äsken näin ensimmäiset samaan suuntaan menevät pyöräilijät, no tommoset laukkupyöräilijät, että ohitti mut kun mä olin tossa taukoa pitämässä. Niin virkeän näköisenä meni, että tuskin saan kiinni. Enkä edes yritä. Oi, se olikin eikä huono paikka pitäisi tauko. Siinä oli aika lämmin. Sen tuot tähän alas, tähän olisi osunut tuuli. Tää on aika jännä. Periaatteessa ihan sininen taivas, mutta tähän tämmönen matalalla oleva pilvi tai usva tai sumu, mikä tää nyt on. Niin. Ja koska tämä on vuono, niin tämähän pitää kiertää tältä puolen. Tuottaisi niinku lyhkäisempi, mutta sieltä ei mene mitään yli. Varmaan 10 kilsaa tulee ylimääräistä tossa tommonen mutka. No niin, nyt ei oo kuuma. Sen verran toi sumu, mikä täällä on, niin raikastaa ilmaa, että on suht viileä paikka täällä. Mutta ei haittaa. Ihan jees, että välillä vähän onkin viileitä. On sitä kuumaa ollutkin. Tuolla pitäisi tuolla vuonon päässä käydä tekemässä mutka. Ja sit jatkaa toista laitaa sitten eteenpäin. Nyt katso se pilvi, se oli jännä. Se on nyt edelleenkin, se on tuolla ja sitten se on tuolla merellä, mutta jännä pilvi kyllä.
siinä on kyllä semmonen, että voisi ottaa kuvan. Siinä oli hanhia. En muista, että päässyt hanhia näkemään koskaan noin läheltä luonnossa. Ne oli ihan siinä vieressä. Sitten ne olivat vähän silleen, ujostelivat kameraa ja totesivat, että pitää lähteä pois. Polkupyörällä pääsi kyllä viereen, mutta sitten kun hyppäsi pois pyörän selästä, niin sen jälkeen ei enää kiinnostanut esiintyminen siinä. Kyllä oli kampetta aika paljon, vielä enemmän kuin mulla. Tosin tää mun reppuhan näyttää siltä, että mulla on hirveästi kamaa, mutta sehän on aika tyhjä. Vaikka painaa se itsessään jotain. Tää pohtii joskus, että sais silleen lähettyä, ettei olisi reppua ollenkaan mukana, mutta täytyy katsoa, jos joku semmonen reppu, mikä saisi tonne sitten pieneen. Aina tarttis mennä välillä jotakin. Tää on silleen näppärä, kun menee tonne kauppaan ja noin, niin voi helposti nappata kaikki tarpeellinen tai mikä kallis mukaan. Et jos pöllitään laukut, niin sit menee likavaatteita lähinnä. No niin, nyt ollaan täällä vuonon päässä ja sitten kohti Sommaröitä. Ja täällä voi alkaa ylämäki, kun saman vuonon rannalla olla. Ja tää menee ylempänä täällä tää tie. Tää on selkeästi tämmönen norjalainen harrastus, että tehdään tämmösiä pienoismalleja pihaan. Niitä on näkynyt tuolla muualla ja usein on vielä sille, että on niinku pienoiseläimiä. Nyt tästä on vain yksi pienoishevonen, mutta nyt on ihan taloja ja kaikkea. Kaunis kyllä tämmöisellä kelillä. Ja tosi kirkasta on toi vesi tossa vuonossa. 29 kilometriä ajettu. Semmoinen vajaa 18 sinne Sommaröille. Ja katsoo sit siellä, että mikä on päivän jatko. Toistaiseksi tuntuu ihan hyvältä. Näin vaihteeksi, kun saa ajella tämmösiä tasasta. Tällä on kyllä vaikutusta. Noin ylämäät on myrkkyä mulle, mutta tasainen on ihan jees. Siinä ollaan lähdössä Kalaan. Jaa. Siinä onkin 2 köyttä, millä sen saa sit vedettyä lähemmäksi. Joo. Aivan. Noin se sieltä saadaan tänne sopivalle etäisyydelle, kun se siellä on jossakin, missä on köysi kiinni, niin sitten se... Noin. Kyllä. Noin se siirtyy. Nyt tämäkin selvisi. Mä ajattelin, että joku tän tyyppinen se on, mutta en ollut koskaan pohtinut niin kuin loppuun saakka ja tämähän se ainut järkevä ratkaisu tässä on. Nythän tämä muuttui harmaaksi. Ihan niinku matalalla olevia pilviä. Mutta kilometriä sen verran takana, että se on taas patukan paikka. Jopa vaihtelee keli. Seuraava kylä on Sandneshamn. En tiedä siitä mitään, mutta sen kautta tästä pyörähdetään. Tässäkään kylässä ei taida olla kauppaa. Mä nyt sitten 11 kilometriä on sinne Sommarhöihin, niin sinne nyt tässä ajelen. Ja sinne sitten tarkoitus mennä jonnekin syömään. Ja sitten sen jälkeen katsolla fiiliksiä. Fiksuahan sieltä olisi vielä vähän ajaa eteenpäin. Ja sitten ei olisi niin tiukalle menisi se loppupää siellä. Mutta katsotaan. Se riippuu miten oli noita majoituksia
auki ja vapaana. Nyt on tämmönen harmaa, kun täällä on tää pilvi. Se ei ole korkealla se pilvi eikä paksu, mutta sen verran, että varjostaa. Sinänsä ihan nyt mukavakin kyllä. Semmoisen kanssa muuten huomaan tuossa noin niinku sähköpyörää verrattuna, että vaikka mä omasta mielestä käytän vaihteita paljon myös sähköpyörällä ajaessa, niin kyllä tässä tulee käytettyä paljon enemmän. Kun ronklaa niitä sen mukaan, että se polkeminen tuntuu semmoiselta sopivalta. Että saa pienen vastuksen ja sitten semmoisen tasaisen kadenssin. Niin sitten pitää aina vähän vaihtaa vaihdetta, kun tuossa sähköpyörällä niin se moottorit muuttaa sitä avustusta sen verran, että se pysyy paljon helpommin semmoisella niinku tasaisena se. Tässä siis tarkoittaa sitä, että vauhti vaihtelee paljon enemmän tällä manuaalipyörällä ajaessa. Tai luomuksi jotkut sanovat. Ei se mun mielestä ole luomua, kun kaikki maailman vaihteet ja kaikki. Sitten jos se on semmonen yksivaihteinen sinkula, niin se on sitten luomua se. 607 metriä. Jaa, se on ihan jonkun mittainen tunneli. Ei sen kauhean pitkä. Mutta kuitenkin. Joo. Täällä on kiva. Ensinnäkin on tämmönen varoituskyltti, että siellä voi olla pyöräilijöitä. Mutta kun painaa tästä, niin sitten siellä alkaa valo vilkkumaan, mikä tietysti näet tämmöisellä tähän päiväsaikaan. Mutta noin niinku teoriassa siellä nyt pitäisi ilmoittaa, että meikäläinen on täällä, niin autojen se sitten jossain määrin huomata. Täällähän on viileitä. On niin kuin aidosti viileitä. No niin, tuolla edessä näkyy Sommaröyn silta. Ja Sommaröy. Sinne olisi tarkoitus mennä. Joo, nyt tuun Sommaröyn risteykseen. Tosta kääntyy Sommaröihin ja se on sitten vajaa 5 kilometriä tässä on. Niin kauheasti tekisi mieli tosta kääntyy vasemmalle ja jatkaa matkaa. Mutta koska sitten kaduttaa, etten käynyt kun näin lähellä kävin, niin minähän käännyn sinne ja menen katsomaan. Siinä on nyt vaan hieno silta ylitettävänä, eli taas on jonkunnäköistä ylämäkeä luvassa. Ja se nyt on joka tapauksessa kauppa, niin täytyy katsoa, että miten mä majoitun, että pitääkö siitä ostaa jotain varmaa evästä. Jos ei muuta, niin ainakin tuommoista retkimuonaa. Nyt alkaa muuttua aika aavaksi tuo jäämeri, että sitä alkaa olla, kun lähtee ulospäin, niin aika vähissä noi sitten nuo saaret sen jälkeen. No niin, siellä näkyy se silta. Ottaisikohan siitä kuvaa? Vois sitä ottaa täältä kuvaa, kun löytäisi joku sopiva kulma. Kun kivasti nyt aurinkokin päätti ryhtyä paistelemaan. Joo. Oi. Jos silleen vertaa niinku Turun sitä saaristoympärikierrosta niin tähän, niin semmoinen ero, että on aika paljon enempi tätä merta ja maisemia. Siellä ei näe merta muuta käytännössä kuin lautalla tai jollain sillalla, mutta se oli vähän pettymys siellä, mutta täällä on niinku, kyllä tietysti kartastakin näin, että onhan täällä ja tiesin, että on täällä tätä vettä, mutta tätä on silti niinku tosi paljon. No, täällä kulkee näköjään bussit. Jos tulisi silleen niinku oikein huono hätä, niin sit vois kysyä, että saako pyörän bussin kyyti. En tiedä saako.
Voi olla, että ei. En tiedä, miten täällä menee. Melkoinen silta. Melkoinen silta, joo. Täällähän on ihan liikennevalot, että täällä jonkun pyöräilyssä on vähän mukavampaa kuin autoilussa. Tässä on pysähtyminen kielletty. Hän koskee noita autoja. Kävelyttää. Pyörää taluttavaa ei. Jatketaan. Tää on vähän tämmöstä merimaisemaa. On toi vaan upeeta, kun toi vesi on tuommoista kirkasta, niin sit kun on vaalea pohja, niin se vetää tommoseksi niinku aivan turkoosiksi ton veden pinnan väriin. Siellä on kuoppia, sen takia ne ajaa keskellä tietä. Siellä on komea vuori. Mä oon jollakin tonnolosella käynyt. Mä nyt täytyy niinku, ei se voi toi olla. Se on siis siinä Tromsan lähellä oli tommonen. Mut sit siinä oli toisella puolella oli heti jo asutusta. Kyllä se on jossakin kauemmin, tai lähempänä Tromsaa, missä mä oon käynyt, mikä oli kans tommonen, että melkein suora pudotus. Et ihan, täällä on sitten ihan tämmöstä normiasutusta sitten. Ja on tää vaan tälleen astetta komeimmat maisemat. No niin, lähimpään kruuhun tänne sitten syömään, että alkaakin olla jo nälkä. 47 kilsaa polkenut tänään. Nyt täytyy kohta, kun on syönyt, niin sit katsoo vähän miltä näyttäisi. Kyllä täällä on niin paljon turistia, että tuosta noin niin kuin otan kuvat ja lähden. Se on niin kuin vähän niin kuin tää meininki, että etin sellaisen majapaikan, missä on niin pikkasen vähemmän sakkia. Mä jotenkin lomalla ei viitti olla sellaisessa paikassa, missä on turisteja. Siellä on Arkena asuu joka päivä semmosessa, niin huomaan, että
mulla tulee vähän semmonen, että vaikka on kuin kaunista, niin sit kun sitä sakkia on niinku paljon, niin se ei vaan niinku mulle sovi. Kaupunki on sitten eri juttu. Siihen niinku, sitä voi niinku sietää, mutta jotenkin tää tämmönen se, että on muitakin turisteja, niin se ei. Sitä vain niinku ajattelee, että lomalla on kivempi olla silleen vain niinku, että on semmoista niinku arkea. Sitä ei näe meillä kotona. Joo. Mutta odotellaan, että ruoka saapuu ja hörpitään sillä aikaa kukista. Epäuskonen oli kuitenkin 2 kollaa ja 1 fish and chipsit vain. Sanoin, että mulla ei ole niin nälkä, mulla on jano. Ensimmäistä kertaa en tiedä muista mihin aikaan, niin piti laittaa takki päälle, kun alkoi tulla kylmää. Se on positiivista. On ollutkin niin kuuma, että mieluummin vähän tämmönen kalsa, niin sitten polkiessa mukavampi. No nyt tässä nyt vielä edelleen ottelen ruokaa. Tässä on varmaan 0,5 tuntia ottanut. Nää ei ole mitään pikaruokapaikkoja, vaikka ruokalista vaikuttaa semmoiselta. Niin sitten 29 kilometrin päästä löytyi mökki, niin jos se on vapaa vielä sen jälkeen, kun ruoka on syöty, niin tuntuu hyvältä, niin sitten mä varaan sen. Muuten mä jään tänne hotelliin, mutta se olisi 29 kilsaa lähempänä, niin ei tarvitsisi sitten ajella huomenna. Joo. Kyllä tässä kuitenkin kävi niin, että jäin tänne Sommaröille yöksi. No sitä lähdin niin kuin ruoan jälkeen ajelemaan kaupalle ja tuntui niin raskaalta väsyneeltä, että sitten mä nyt hyvin näkyy, että kuinka on onnistunut valitsemaan majapaikaksi sellaisen ainoan paikan, joka on pilvessä. Siellä naapuripuolella vuonoa, niin siellä aurinko paistaa. Täällä meidän puolella, niin täällä ei juuri paista.